Täällä Kuopiossa kyllä jaksetaan muistella punaisia kommunistikätyreitä ja vakaumuksensa puolesta kuolleita. Eiköhän sitä kaikki kuoltu vakaumuksensa puolesta. Pistimillä pakotettunahan moni tänne puna-armeijan osastoihin otettiin ja pakkoon värvättiin. Ei siinä kysytty Kuopion kaupungin tai veteraanijärjestöjen lupaa, kun sanottiin, että jollet ole meidän puolellamme, olet meitä vastaan. Tämmöinen harhauttava muistomerkki täällä on Kuopion kaupungin rahoittamana, vaan missä on totuus stalinismin ajan rikoksista tälläkin hautausmaalla. Tämmöistä punikkiryssäläistä toimintaa täällä Kuopion kaupungissakin hautuumaalla Puijon katveessa. Oikein hyvää ja valoisempaa tulevaisuutta punikkiryssistä vapaassa Suomessa. Kommunismi on rikos ihmiskuntaa vastaan. Näin totesi jo kenraali sotamarsalkka Mannerheim vuonna 1919. Niin USA, Englanti kuin monet muutkin maat osallistuivat siihen, että punikkiryssäläisyys, kommunismi ei pääsisi valtaan. Mutta kuten näemme, se valtakausi kesti ja sen jäljet ovat vieläkin syvänä arpena, syvempänä kuin tämä punikkiryssäläisyyden muistomerkki Kuopion Puijon hautausmaalla. Petsamo, Salla, Kuusamo, Karjala, Laatokka, Suomenlahden saaret ja Barentsinmeren maakaasuöljykenttämme ovat riistettyinä punikkiryssäläisyyden isobolsevismin ikeen alla. Ei ole nykyryssä korjannut rikoksiaan ihmiskuntaa ja Suomea kohtaan. Näissä merkeissä jatkakaa. Toivottavasti saamme jatkossa edustukselliseen demokratiaan selkeämpiä vaihtoehtoja kuin mitä nykyiset ryssäläiset puolueemme ovat. Matkaraportin päättää tähän Seppo Lehto.